Ja kuinka ollakaan, rangaistuslaukaus tappio Venäjälle silloin. Siinä vähän pohjaa tähän otteluun, kun lähdetään ottelun ensimmäiseen erään. Ja Ville Koistinen, Lasse Kukkonen Suomen puolustaja parina. Varmasti ensimmäinen 10-minuuttinen on äärimmäisen arvokas molemmille joukkueille. Mennessä Malkkin, joka haluaa paljon peliaikaa. Markov, sitten Malkkin ja sitten tulee rangaistus. Tilanteesta mitä siitä tulee? Kyllä se on polvitaklaus, ei siinä tietysti ole epäilyksen häivää. Nyt sieltä on tulossa todennäköisesti myöskin iso rangaistus. Peliä on pelattu 5:40 ja näin todella murheellisesti menee tämä homma. Se on aivan selvä tapaus, siinä ei ole mitään epäselvyyttäkään. Peliä se pelaa erittäin hyvällä kenttätasapainolla ja niin kuin ruutu kertoo, polvitaklausta 5+20. Ei siinä mitään muuta mahdollisuutta olekaan. Ja näin tilanne on se, että Suomelta yksi hyökkääjä poissa. Meillä on toki Kontiola ja Pärssinen siellä vielä, mutta isompi asiahan tässä tietysti on se, että Venäjä 4 hyökkääjällä maalin edessä on kova tilanne. Kukkonen peittää tämän tilanteen ja sitten kiekko on pelaajien jaloissa. Ei onnistu nytkään Konchar. Suomen 2 huonoa purkua ja Venäjä tulee maalille ja tekee maalin. Näin se menee. Näin se menee ja Jevgeni Malkkin maalin tekijänä. Tässä ei tosiaan riemua kauan riittänyt. 2 tilannetta, josta Suomi olisi voinut purkaa. Se ei onnistu ja niinpä Jevgeni Malkkin ajassa 8:36 iskee Venäjälle 1-0 johdon. Kyllä Venäjän ylivoima on se raivoisan kova ja pyöritys on kovaa. Siinä vain tosiaan valitettavasti 2 purkutilannetta. Molemmat päättyvät huonoon purkuun ja Malkkin tulee ja napauttaa 5. maalinsa tässä turnauksessa. Ja Venäjä saa parhaimman mahdollisen alun. Vajaa 10 minuuttia pelattu ja se johtaa ottelua 1-0. Tarkalleen 8:36 maalintekoaika Jevgeni Malkkinin 16 maali Venäjän maajoukkueessa. 42. maaottelu tälle tämän kauden tulokkaiden ykkösmiehelle NHL:ssä. Keräsi 85 tehopinnaa Pittsburghin paidassa tällä kaudella. Ylivoima 4 nimittäin 2-0 tähän vaiheeseen, niin se on tietysti olisi aika hurja tuomio. Laamanen edessä. Siinä oli Kovaltsukilta hätäinen ratkaisu. Sitten päästäänkö keskelle? Päästään jopa karkuun! Henttunen polkee karkuun ja tekee maalin! Jukka Henttunen alivoimalla karkuun! Ja siellä on 12:06 pelattu ja Henttunen niittaa loistavan karkumatkan päätteeksi pelin yhteen! Näin se toimii! Laamanen siirtää kiekon sinne ränniin. Siellä venäläispuolustus ei toimi kunnolla. Ja sitten painuu Joroisten härkä. Ja painuu sellaisella menolla, että siinä ei mahda mitään. Konchar vaikka huitoo. Ja Henttunen niittaa turnauksessa 4. maalinsa. Peli on 1-1. Jos on meillä härkä, niin muistetaan myös se, että Miikkovhan tarkoittaa suomeksi suurin piirtein sonnia tai härkää. Siellä toinen härkä katselee, kun toinen härkä pistää kiekon häkkiin. Peli on 1-1. Alivoimamaali. Torjunta on tullut, Malkkin tulee keskialueelle. Menee näyttävillä pujotteluilla. Venäjä täysilukuinen. Haritonovin laukaus. Ja Ilmiömäinen Lehtosen pelastus. Suomi täysilukuinen, mutta minnekään venäläispuolustus tiukkana siellä. Sitten erittäin hieno Tuomo Ruudun taklaus. Että silloin kun homma onnistuu ja saadaan taklaus kohdalle niin kuin tässäkin, niin sieltä kuuluu Kalinkan 6. säkeistö väärinpäin. Astronauttina siinä Sergei Zinoviev. Malkkinin ja Kovaltsukin kanssa sitten erittäin vaarallinen kiekon menetys Laamaselle. Berg on paikkaamassa maalin eteen, syöttö, sitten pääsee Konchar tilanteeseen. Syöttää vaan loistavasti Malkkinille ja yhtä loistavan Lehtosen torjunta. Vapaan pelaaja, sitten Malkkin itse jälleen ja Lehtonen torjuu. Taas Malkkin paikallaan, loistava komea kuti ja Kari Lehtonen jatkaa superotteitaan Suomen maalilla, mutta kyllä siinä nyt tuli kertalaakista selväksi, mikä on Malkkinin tämän illan merkitys Venäjän joukkueelle. Hän on jokaisessa paikassa mukana, missä tapahtuu ja ennen kaikkea hyökkäyspäässä. Frolov, Venäjä painaa villisti nyt päälle ja hakee sitä maalia. Broškin laukoo, menee ohi, takaverkkoon, eikä mene vieläkään, mutta rangaistus on tulossa. Rangaistus on tulossa, siellä on Winneborgin käsi, Broškinin laukaus menee ohi ja pomppaa toiselle puolelle suoraan siihen Malkkinille. Ja sitten siinä oli Frolovin, voisinko sanoa uran tärkein maalintekopaikka. Los Angeles Kingsin pelaaja ei onnistu, mutta rangaistus siitä tulee. Mika Pyörälä 2 minuuttia Froloville, tässä se tulee, eikä mene. Mutta nyt sillä on 2 minuuttia ylivoimaa. Toinen ylivoimamahdollisuus tässä ottelussa Venäjälle. Mika Pyörälä kamppailee
kamppailee siinä voimakkaasti. Sitten tulee vielä yksi Brylinin yritys. Vahvasti näyttää siltä, että mennään jatkoajalle niin kuin mennäänkin, ellei sieltä Kontsar-Lauvo vielä puolesta kentästä niin kuin laukoo. Lehtonen pysäyttää kiekon ja näin se vain on, kuulkaa, että toisen kerran peräkkäin pudotuspelivaiheessa Suomi jatkoajalle. Kiekko tulee, ai, sitten se katoaa siitä, niinpä Zinoviev pääsee kiekkoon ja nostaa yli maalin. Taas pieni virhe, Saripov uudelleen. Vain pieni virhe ja heti on Venäjällä paikka. Hentunen, Barry, Zinoviev, nyt nousee Kondratjev ja nousee siihen Kontsar. Sitten Kondratjev antaa maalin eteen ja kauhea taistelu. Ja peli päättyy Winneborgin vihellykseen, mutta oli siinä Venäjällä paikka, kun 5.17 on pelattu jatkoaikaa. Kondratjev, Zinoviev ohjaa ja Kari Lehtonen jatkaa loistavaa peliä. Taas se lähti siitä liikkeelle, vielä tämä Zinovievin laukaus yli siitä liikkeelle. Ja näin se vain on, että niin kuin pitää ollakin. Koistinen on saanut vakuuttavasti myöskin peliaikaa tässä jatkoajalla. Ja Koistinen tulee sieltä keskeltä ihan niin kuin mies olisi ollut arvokorturnauksessa vaikka kuinka monta kertaa. Ja sitten vain kiekkoa sinne maalin eteen. Se kai tässä ainoa lääke on nyt, kun pelataan näitä ratkaisevia hetkiä. Tuomo Ruutu, sinne Mikko Koivu ja Koivu lyö Suomen finaaliin! Koivu lyö Suomen finaaliin! Sitten vuoden 2001 Mikko Koivu lyö Suomen finaaliin. Ja mistä lähti homma liikkeelle? Ville Koistinen ensikertalainen lyö kiekon päätyyn. Ja Mikko Koivu tulee sinne ja iskee Suomen loppuotteluun. Ylivoimainen ennakkosuosikki Venäjä on lyöty. Ja oi. Suomi loppuotteluun jatkoaika maalilla. 5.40 pysähtyvät kellot, kun 24-vuotias Minnesota keskushyökkääjä taistelee Jeremenkon kanssa ja siellä lepää! Suomi on loppuottelussa ensimmäistä kertaa sitten vuoden 2001. Leijona miehistö on ollut ilmiömäisessä vedossa tänään. Tämä taistelu, mitä on nähty kentällä, se on vailla vertaa. Ja katsokaa vielä kerran Tuomo Ruudun taistelu. Ja mistä lähti homma liikkeelle? Milwaukeein puolustaja Ville Koistinen tuo kiekon kuin ei mitään hyökkäysalueelle. Tuomo Ruutu, Mikko Koivu ja nauttikaa kotikatsomo, nauttikaa! Siellä on! Suomi on finaalissa!